He voit käydä koko ajan. Eikö ole samat? Pari kolme on. Ai kun, onko se melkein sama yö? Joo. Ilta nelostalossa. Kello on about 11. Hiljaisuus on jo alkanut. Ja nelostalo tekee sitten, mitä ne tekee parhaiten, eli pelaa. Mitä mun pitää tehdä tässä pelissä? No se! Haskailla vihollisia, mutta nyt olette kaupungissa, niin ei pidä tehdä mitään. Tuolla ympyrillä ampuu jousia kohtipäänä pois. Ja XL hyppää jo. Mitä tästä tehtiin? Joo. Mistä? Se on niin dodge. Me ollaan neloissa tässä. Tehdään tämmöstä täällä. Tai wow. Joo. Ei siinä mitään sen ihmeempää. Ei jos viittitte sitten olla vähän hiljempaa, koska täällä oikeesti porukka nukkuu. Joo, jos mä oon. Okei. Joo. Moikka. Meillä on yhden.